Aivan mahtavaa päivää tälle kaikille. Meikäläinen on Minecraft-opettaja. Me pelaillaan ihan tavallista survivalia. Niin, me menisin sanoa, että mun servulla. Mitä? No ei nyt ihan sieltä. Mä ajattelin tehdä itse oman servun, mutta mä en sitten tiedä, käykö teille päin laisinkaan. En usko ainakaan. Löytyis nyt jotain. Mä en tiedä tykkäättekö sä tästä rekordspäkistä. En usko. Ja mä pistän sen tosta noin. Tästä mä sanon kaiken selväksi. Koko päivän lanittanut, niin vähän juomaa tossa vieressä. Luolasta näyttää olevan jossain. Öljy ironia. Tin. Kattokaa ne. Tästä nyt jokseen. Uusi pikakse. Ja onkin Nicer Spicer skini. Oh, tosi hieno. Wow, pompi. Joo, ehkä ei tehdä tota. Mä en tykkää näistä äänistä. Mä en tiedä näyttääkö sitä yhtään mitään. Mä voin kurkistaa. Kyllä teidän ihan hyvin pitäis nähdä. Mikä se kolisee? Tarvitsen ironia. Me kerätään sitä ironia niin perusti sitä, kun löydetään sitä. Yes! Iron Swordi saadaan ainakin. Ei enempää. Sitten vielä hiiltä ja ironia tarvitaan. Tää on tylsää, mä tiedän. Mä en yhtään tiedä, kun Windows 8 kone, että mitä tää sanoo. Kun mä en näe noita kerroksia. Ja mä lukaan vielä kumminkin Bedrockiin asti. Obsidioniin asti. Siinäkin on vähän graveliä. Et oo tosissas. Tosisia perseestä. Ei! Haja säkin ne vielä. Kivasti et hajannut. Hyvä. Mulla olikin hyvä lapio. Paljon mulla on nyt rekordattu. 4 minuuttia. Tai kohta 5. Ohos. Yes. Mä en tiedä tykkäättekö te tästä sarjasta, mutta mä nyt ajattelin tehdä, kun kukaan ei. Ei tää voi olla bedrocki.
good. Siis... Mä en nyt yhtään tiedä kyllä missä kerroksessa me ollaan. Toi on bedrocki. Tosta lähtee 0, eli 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Olas tosta. Ei! Siis... Jes! Hiiltä! Dortseja. Dortseja. Onko vähän sanat sekaisin? Kultaa. Näin! Hienosti. Saamme tämän 11 kerrokseen. Ja nyt taas just. Oi. Mun hirnä toimii tosiaan Zombie GM1, eli maksoi tällaiseen 30. Ihan hyvä hiiri. Mulle ainakin sopii hyvin, että... Ja... Tietokoneena toimii minulla toi HP Pavilion joku. Saadaan mennä kohta hakemaan noita. Tän 2 Big Axe. Ja onko se, löytyykö me chestiin se kirja? Onko tää nyt tolla vähän puuta tuolta? Mennään nyt hakemaan ne lampaat, koska mä en halua taas olla sellainen nukkumatta tätä yötä. Jossain näissä mennään seikkailemaan. Onko tää nyt sellainen 32? Homo! No ei kannata olla henttiä. Tänne mistäs mä se tiedän? No siitä tämmönen topper. Kaikki menee kyllä tänään niin loistavasti, tätä huhuu. Ei umpee. Kannattaa katsoa ne lampaat. Lähdetäänkö tonne suuntaan? Mennään vaan niin pitkälle suoraan. Toivottavasti tästä niityltä löytyy. Jos mä oikeesti löydät tätä 5 osaa mennessä tätä sänkyä, niin mä kyllä otan sen Kamemoden kautta. Oikeesti ihan perseestä. Tähän tuhlataan aikaa. Mitä noin pitkiä koivuja? Au. Älä liide lakaa. Ehkäpä me mennään sinne kotiin päin. Mennään yhtään tykkään. Tullaan vaikka off-screenillä hakemaan ne... Ui kyllä! Ui juma! Siis oikeesti!
Ei helvetti, tiedättekö mitä? On tällainen minikylä. Mitä? Oi. Oho. Vittu! Tää on muuten harvinaista. Opiki. Ei saa povittaa Jussia. Teillä on käynyt täällä vähän vieraita. Onko asutte sitä täällä kämpässä? Minkäs siellä? 11 kalaa. Teillä on ihan... Mut kun mä halusin vasta villaa. Nyt mä teiltä nää. No tämähän sattui hyvin. Tuli hyvä biome. Biomen te ette nähnyt. Mä voin näyttää siis siidin. Jos te haluatte joskus pelata. Oi porkkanoit. Mä otan teidän ovet kiinni. Ja suo! Siis mitä ihmettä mikä tuuri. Ei voi olla niinku oikeesti. Tän voi olla hyvempikin tuuri. Olet hiekkatemppeli. Bye bye. Sorry. Jos ihmettelet miksi tää yö ei mene pienemmäksi, niin mulla on brightnessi täysillä. Brightness. Englantiin niin 5/5. Ottaa sut sieltä. Onks tää 3? Tääks noin skeletonit tuo kimppaa? Oho! Wow. Tuota ei saisi tapahtua. Ei saisi, ei. Mut nyt on kyllä ihan pakko. Mulla menee hermo muuten. Mä en tätä oikeesti kohta. Näin joo. No niin. Nyt ootte tyytyväisiä. Mä en oikeesti jos jaksanut etsiä tätä sänkyä. Mä en tiedä kuinka pitkään mä oon joutunut menee. Nyt kohta mä näiden lampaille. Pumpkineet. Nyt mennään kyllä. Oi. 2 endermania ja vähän muutakin populaatio. No tää oli hyödyllinen, että löytyi kylä, mutta tästä tulee pienestä kylästä. Ei se mua haittaa. Päästä tännekin sitten joskus asua, jos halutaan. Mennään kotiin ja laitetaan sänkyä ja nukutaan yön yli. Ja otetaan aironitunista. Niin, sillä lailla edespäin. Ja laitetaan episodi purkkiin. Episodi 1 purkkiin. Tai oikeastaan mulle, mutta... Tämä... Where is my home? No. Voidaan kyllä, jos ei se ole täällä näin, niin... Kyllä se katsoo off screenillä läpi. Onko se toisiaan? Joo, mulla on oikeastaan oikeassa. Ai. Good man. Aamut suoraan maahan. Ei se ole näin paha. Juhitselle. Tää tosta.
Joo, eli kiitos kun katsot videon. Ja kun muista myös tilata video ja kommentoida. Tykätä video, niin. No, tilaa kanava, se olisi nyt se pääasia. Laittakaa vaikka 500 dislikeä, jos siitä tuntuu. Tilakkaa se kanava. Mut joo, me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Varmaan tulee Hunger Gamesia tulevia tänään. En tiedä. Ehkä, jos voitetaan tai päästään edes Deathmatchiin. Mut joo, me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Muista myös tilata. Ja jos nappasi, paina peukku ylöspäin, ja jos ei napannut, paina peukku alaspäin. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on hienosti. Moikka moi!